aika hahmo niin laskeutuu organisaatio. Kyllä mä uskon, että omaa karismaa ja johtajuutta ja kokemusta tulee levittää ihan iltaelämää myöten. Kyllä se on kaikkien aikojen kovin. En nyt ole bästa. Kyllä mä uskon, että meillä joka pelaaja kasvaa ainakin metrillä. Toivottavasti kerkiävät vaan harjoitella, ettei mene nimmareiden keräämiseen se kaikki aika. Taitava, vahva. No, erinomainen. Ehkä yksi kovimmista. Ylivoimainen. Ihan 10 tapaus on koko paketti. 9,5. 10 plus. 10. 9,5. Varmaan joudutaan jo kohta Litmasen patsasta siirtämään tuolta kentältä, että eiköhän se Forsberg ilmesty sinnekin.